Hei! Olen vuoden suorittaja-finalisti. Olen suorittanut päiväkodin, esikoulun, pyhäkoulun, alakoulun, uimakoulun, yläkoulun, rippikoulun, lukion, autokoulun ja elämänkoulun. Olen opiskellut kansalaisopistossa, työväenopistossa, kansanopistossa, papistossa, yliopistossa ja nyt olen aivan hukassa. Olen suorittanut järjestelmällisesti ihmissuhteita, ystävyyssuhteita, perhesuhteita, parisuhteita, seksisuhteita, salasuhteita ja maiden välisiä suhteita. Olen ollut naisen kanssa, miehen kanssa, taitavan kanssa, rumaan kanssa, kauniin kanssa ja aika paljon itseni kanssa. Minä olen laihduttanut, lihottanut, kohottanut, venyttänyt, vaivaantunut ja vittuuntunut. Minä jumppaan, pumppaan, pänttään, länttään, leivon, hoivaan, vaivaan ja joogaan. Tällä hetkellä suoritan pelkästään omaa aikaa, vapaa-aikaa, työaikaa, laatuaikaa ja joulun taikaa. Suorittaminen antaa minulle iloa, valoa, tietoa, taitoa, tekemistä, aitoa. Flunssaa, vatsahaavaa, väsymystä, uupumusta, lääkitystä ja nyt tämän todella pahan burnoutin. Näin minulla. Mitä sinä olet viimeksi suorittanut?